Ei ole heille mitenkään outoa. Toki miellyttävämpää on ajaa vähän lämpöisessä ja sateettomissa olosuhteissa. Seuraisimme tänään tätä hienoa pyöräilytapahtumaa, poikkeuksellisen hienoa suomalaisittain pyöräilytapahtumaa parhaamme mukaan. Minuutti tosiaan lähtöön. Baltic Chain Tour 2013. Go! Ja näin on Baltic Chain Tour 2013 lähtenyt matkaan. Good luck, all riders, all teams. Ride safe. Ja pyöräilijät päättävät. Jah, kui päris algusest võtad, davai. Yksi pyöräilijä on ottanut siinä teknisellä osuudella irtioton. Hän iskee ja kyllä tuo ero riittää. 100 metriä maaliin. Ja sieltä tullaan, vaikka takaa lyödään todella iso voittaja. Numero 93. Ja kova kiinni siellä. In the beginning it seems to be an easy stage, but then it was a little bit wind and we could ride away with 30 guys. And then it seemed that we would be in the peloton again, but we could ride away again. And then I was trying not to waste so much energy in the last kilometers. And this morning I took a look at the last kilometer here and I knew where to go. And I could take the corners with full risk, and then it was enough. Toch 20 denk ik. Ja? Nog 20 denk ik wel. Cool, we gaan eerst. Et mingi 400 meetrit saab siin vasakul käärmel. Kui endale ka tundus. Ma ei tea, kas seal veel üks, kes sul sinna vahele jäi veel? Kes sul sinna ette jäi veel seal? Tahtiin, että toivotaan, että niitä ei ainakaan ihan vielä tänään juoda, että huominenkin etappi sujuu. Congratulations.